Verkatehdas on suosittu tapahtumatalo Hämeenlinnassa, jossa on lukemattomia mahdollisuuksia toteuttaa erilaisia tilaisuuksia. Meidän mukautuva tilavalikoima tukee monenlaisia ideoita kokousten, konserttien, seminaarien tai yritysjuhlien toteuttamiseen. Verkatehtaan sydän on vanajasali, joka toimii sekä musiikki- että kongressisalina. Sen erikoisuus on katsomo, joka on muunneltavissa auditoriosta tasalattiaksi. Tätä ominaisuutta hyödynnetään usein seminaareissa, johon liittyy iltatilaisuus. Päivällä sali on 703-paikkainen auditorio ja sitten iltaa varten se muunnetaan tasalattiaksi, jolloin sinne saa todella näyttävät bileet aikaiseksi. Lisäksi meillä on kokouskeskus, jossa on luokkamuotoisia kokoustiloja ja talosta löytyy myös 5 kappaletta auditorioita. Verkatehtaalla on tavanomaista parempi esitystekniikka. Alansa parhaat toimijat tekevät työtä suurella sydämellä, että asiakas kokee onnistuvansa tapahtuman järjestäjänä. Saamme valtavasti kiitosta asiakkailta ja osallistujilta onnistuneista tapahtumista. Palvelun laatu yllättää asiakkaan joka kerta. Verkatehtaalla on ravintola, joka palvelee arkisin lounaalla, esitysten ja konserttien yhteydessä järjestää väliaikatarjoilut sekä palvelee vankalla ammattitaidolla kaikki tapahtumat ihan 15 henkilön tilaisuudesta 1000 asiakkaan yritysjuhlaan. Verkatehtaan asiakaspalautteissa vilahtaa usein sana taianomainen. Verkatehtaalla asiakaskokemus on siis tutkitusti taianomainen.